vähän taikka muuta täältä saa kuin hamua. Ottimet, jos tylsät, on haparoimaan joutuu. Luun ytimeen ei yllä, vain tyhjää kalua. Kun yöllä yksin herään, vailla lämpöä ja ystävää, jäät ulvovat ja sielu. Helppo nakki haarukassa vinkuu ikävää. Huolimattomasti kohtalo se lihapala meidät yhteen sitaisee. Kun kevät vihreällä kielellään syksyn pimeilläkin höyrypäiden ytimiä lipaisee. Niin vanhaksi ei tule, ettei hulluus järjen valtaa tuhoa. On hyvä niin. Mäyrä koirasta, jos et muusta, löydät ystävän ja tarvittavan määrän uhoa. On monta tietä onneen, sekä riesaan, ja joskus laulattaa. Saa puhdas paita päällä unen päästä kiinni joka sälli, kun nurmen alle kellahtaa.